me ollaan ajateltu, että Tulisit se meidän lapsen kummiksi. Siis minä. Joo. Sä oot niin rakastava. Näytäks mä edes niinku, ylipäätänsä niinku kummilta? Sehän on silleen varmaan niinku aika sama asia kuin koira. Otatteko te lisää teetä? Nyt alat skarppaamaan. Ja kummisohvalla ei saa olla koiria. Joo, hyvä. Sokeri. Joo, ei. Kummin pitää osata myös virsiä. Kansa luomakuntansa. Pitää olla täsmällinen ja sattuu silmiin. Tummi tässä, hei. Ei. Mitä on mua?